Moro moro, se on Timppa ja tästä lähtee postivideo Dynyn voimalla käyntiin. Ja täältä löytyy myös lisää Dynyä. Tänne on lähtenyt Elias ja tässä sanoo, että hei Timppa, päätin lähettää sulle postia jo kauan sitten. No mennäänpä jo kysymyksiin. Koska latasit ekan videosi? Eka video on joskus vuodelta 2009 ehkäpä. Ei mikään kovin kummonen eikä sitä varmaan ole enää missään netissäkään. Mutta silloin joskus. Mikä on lempipelisi? Mulla ei ole lempipeliä, mutta tällä hetkellä varmaan on pakko sanoa League of Legends, koska sitä tulee pelattua ihan liian paljon. Tosin mä kyllä vihaan sitä peliä. Mä vihaan sitä niin paljon, mutta silti mun on pakko pelata. Mun on pakko vaan päästä. On pakko saada se hyvä peli, mutta silti mä vihaan sitä niin kauheasti. Mitä peliä pelaat eniten? No sehän tulikin tässä just, eli League of Legends. Joka päivä monta tuntia. Voi hyvänen aika, en tiedä miksi. Sitä vaan tulee pelattua. Ihan liikaa tulee pelattua. Nyt on ylläripyllärin vuoro. Ja sieltä löytyy karkkia. Mariannea. Tää on ihan hyvää. Mä tykkään kyllä Mariannesta. Maistus varmaan teillekin. Mut se eipä oo saatavilla, sorge. Mitä sittoo siinä Mariannessa oikein oli? Tai sitten meni jotenkin väärään kurkkuun. Oli kyllä karmeeta. Leikon palanen, en tiedä miksi on lähetetty minulle tämä leiko. Ja sitten tämmönen jalopeeno. Tai mikä tää nyt onkaan. Ei oo ilmeisesti kuitenkaan ihan oikea. Kiitoksia näistä, Elias. Ja siirrytäänpä seuraavaan kirjeeseen. Tän kirja on lähettänyt Santeri. Ja täältä löytyy näitä Haribon herkkuja, mitä me syötiin myös tuolla Assyllä. Mahtaako olla samoja herkkuja? 2 pussia Hariboa, tommosia pikkupusseja. Sitten löytyy tämmönen TJP Timantti Oy kynä. Tää on ihan hieno kynä, ei siinä mitään. Ja mä keräilen oikeasti kyniä. Tosin mä keräilen niitä silleen, että mä lahjoitan sitten jouluna aina jonkun verran niitä pois toisille, jotka tarvitsee kyniä. Mutta keräilenpähän aina kun irti saa, niin tulee kyllä mukaan. Löytyy tämmönen pitkä kirje. Ja katsotaanpas, mitä tää sanoo. Olen katsonut videoitasi paljon. Onko sinulla serveriä? Ei ole. Ei ole serveriä valitettavasti. Tai ainakaan mitään julkista. Minkä niminen Mari on Minessä? Mari Minecraft-nimi on Ashelia, mutta hän ei pelaa ollenkaan muutoin kuin silloin, kun mun kanssa pelaillaan. Minä tykkään sitä Brothers-pelistä. Joo, se oli ihan mahtava peli oikeesti. Marin kanssa pelattiin se läpitte Karvanoppien kanavalla ja siitä tuli ihan mahtava pelisessio, naurettiin tosi paljon, meillä oli tosi hauskaa kun me pelattiin se, jotka kannattaa käydä tsekkaamassa, jos ette ole vielä tsekanneet. Pelaa Far Cry 4 videolle, no sitä on jo aika paljon videolla, löytyy tuolta noin Tevdin kanavalta, go check it out. Minkä ikäinen sinä olet? Mä oon tänään 28. Kyllä, 3 vuotta tuli ikää lisää sitä viime videosta. Minä olen 10, T-Santeri. Kiitoksia Santeri näistä herkuista ja tästä kirjeestä. Wishista on tullut tämmönen, ei maksanut paljon, muutaman egen maksu, 64 giganen puhelimen kortti, mutta valitettavasti meikäläisellä on nykyään iPhone, jotenka eihän se toimi. Siihen ei saa mitään tommosta ulkosta systeemiä. Mutta halvalla kun lähti, niin mikä ettei. Timppa kiittää kuittaa näihin tunnelmia. Jos haluat lähettää postia, niin heitä ensin viestiä posti miukumaukutevdin.net, niin saat lisäohjeita. Näihin kuvia tunnelmiin.